Tässä kun kesä tekee jo tuloaan kovalla tohinalla, niin voitaisiin vähän hääräillä pihamaalla asioita eteenpäin. Ja aloitetaanpa nyt sitten tuon saunarakennuksen huonomman päädyn ulkoverhoilulla. Tässä on nyt suunnitelma semmoinen, että tämä tulee pelkästään hirsiosa nyt alkuun verhoiltuna ja sitten tuonne yläreunaan tulee myöhemmin vielä semmoiset pätkät. Ja syy siihen on se, että tässä on nyt tämän verran puutavaraa käytettävissä. Ja tuossa laskin, että näiden pitäisi nyt nippanappa riittää tuon päädyn hirsiosan verhoiluun. Ja nämä laudathan on semmosia, mitä täältä talon nurkista löytyy. Ja ne tuli pistettyä talteen, vaikkei sitä isoa määrää ollutkaan, mutta oli niin nättiä tuollaista harmaantunutta lautaa, että ajattelin, että kyllä sille jotain käyttöä keksii. Tuossa tämän videon kuvaushetkellä menikin muuten meikäläisen akkusirkkelin nykäksi ja piti siinä parisen viikkoa odotella varaosaa, niin tein tämän ihan käsisahalla, mutta no käsityökaluthan sopii ihan täydellisesti tähän meikäläisen kanavan tyyliin muutenkin. Nyt vielä ennen tuon ulkoverhoilun asentamista päätin vähän lisätä pellavarivettä tuonne hirsien väleihin, että pysyisi tuolla pukuhuoneessakin sitten lämmöt aina talvikaudella. Tämä vanha kierrätetty hirsirunko, kun nyt ei ihan täysin suora ole, niin päätin aloittaa tuon verhoilun tuosta ikkunan viereltä, niin saisi semmoisen kutakuinkin ryhdikkään ilmeen tähän. Ja tuo puun määrä tosiaan, kun nyt oli ihan rimahipoen riittävä, niin hoidin ensin nämä täysmittaiset palat ja sitten laskin, että niistä pätkistä saisi sitten tehtyä tuon ikkunan ylä- ja alaosan. Näiden lautien alareunaan sahasin semmoisen vinon kulman tippanokaksi, että mahdollinen sadevesi sitten valuu poispäin eikä jää tähän alareunaan makaamaan. Näiden pitkien lautien kiinnityksen tein 5 eri kohdasta, eli siinä on noin tuommoinen 0,5 metriä aina naularivistä naulariviin. Tähän ikkunanaukon kohdalle on kyllä tarkoitus tehdä jonkinnäköinen tippanokka ja mahdollisesti ihan vesipeltikin, mutta se jää sitten johonkin tulevaisuuteen.
Noita hirsiseinän pieniä epätasaisuuksia tasoitteli ihan pellava rivekaistoilla. Päätykolmioiden verhoilla tulee sitten vähän matkaa näiden harmaiden lautien päälle. Tässä ikkunan oikeassa reunassa päätin taas mennä tällä täysmittaisella laudalla ja noihin väleihin voi sitten tarvittaessa pistää hiukan kavennetut kappaleet. Nyt olisi tämä pohjalaudoitus valmiina. Vielä tarvii hankkia vähän lisää tämmöistä harmaata lautaa ja tehdä sitten nämä peiterimat. Ja sitten jonkinnäköinen tippanokka tähän ja lauta poikittain sen alle ja tietenkin pielilaudat tähän reunoihin. Ei siitä lainkaan hassumman näköinen nyt tullut tällä laudotuksella. Ainakin huomattavasti nätimpi mitä se hirsi oli. Tämä saunan pukuhuonekin on saanut mukavaa pientä päivitystä. Tähän on seinälle päässyt äidin tekemä raanu ja värien puolestahan se sopii tänne tosi hyvin. Tässä puolestaan on tämmöinen pieni muistojen pulevardi. Siinä meikäläinen on uusseelantilaisella humalafarmilla 103 Massey Fergusonin puikoissa. Tänne saunan puolelle tuli väkästettyä tämmönen suihkuteline. Tämä pitää vielä vaihtaa joksikin narus, kun se lämpenee turhan paljon, mutta tämän saa kumminkin tänne. Näin. Tästä on tarkoitus tehdä säädettävä. Ja suihkupäätähän tulee sitten näin kiinni. Tämä on tämmönen akkusuihku, retkisuihku ja ostin tämmöisen mallin, jossa on nyt on-off-säätö tässä päässä. Eli näin se on kiinni ja sitten kun haluaa, että vesi tulee läpi, niin painaa tuohon asentoon. Eli tosi helposti operoitavissa. Nyt onkin sitten edessä ensimmäinen kesä tämän uuden hirsisaunan kanssa. Tuossa alkoi polttopuita kertymään jo niin paljon, että piti sitten ihan vanhoja kaivorenkaita hyödyntää, että niitä sai kuivumaan. Ja nyt on mukavasti tässä jo pieni määrä valmiina sitten saunan vierellä. Täällä on nyt taas jonkun verran omalla tontilla puuta pilkottavaksi. Tuossa kun oli sähkölinjojen alla muutama tyvästä lahonnut raita, niin tuo sähköyhtiön urakoitsija kävi sitten niitä tuosta kaatamassa pois. Ja samalla siinä oli sitten kaadettava muutama kuusikin, mutta ei se mitään, että tässä on nyt sitten tiedossa lisää polttopuuta vaan. Tältä näytti nämä raitojen tyvet, että tämä ei nyt niin paha ollutkaan, mutta tämä oli sitten jo aika laho, että siitä ei tehnyt mitään sitten tällä ensimmäisellä metrillä. Ja tuonne suuntaan ne sitten kaadettiin, niin tuolla näkyy vähän noita kuusien kantojakin. Ja tuolla menee sitten nyt tuo sähkölinja.
Tässä on nyt tommonen noin 7 pinokuutio puuta, jota tuli vähän talkoohengessä tehtyä. Nämä on siis ostorangasta tehtyä ja parin kaverin kanssa vuokrattiin porukalla semmonen klapikone, niin saatiin sitten tehtyä kaikille ihan tommonen hyvä määrä puuta. Ja kerättiin siinä sitten myös talven aikana kaverin metsästä tuulenkaatia ja raivattiin peltojen reunalta vähän koivuja, niin niistäkin tuli aika mukava määrä puuta. Tässä nämä kaikki on nyt sitten noista omista puista. Pienemmät on varattu tuonne sisälle noita pieniä tulisioja varten. Ja tässä on sitten kuusta ja raitaa ihan saunaa varten varattuna. Myös nämä on kaikki saunaa varten. Näistä puista sitten kutakuinkin tähän asti niin on niistä ostorangoista tehtyä klapia ja tuo loppu on taas raitaa ja kuusta. Klapitalkoista jäi sitten tämän verran näitä sekavia mittoja, eli noit pitää pätkästä puolivälistä ja noit sitten hakata vähän pienemmäksi, niin saa taas noihin esim. Porin mattiin olla hyvää puuta. Ja nämä oli sitten taas jo liian pientä rankaa siihen klapikoneeseen, joka oli käytössä, niin täytyy nämä pätkiä pikkuhiljaa ja silputa sitten ihan pieneksi pilkkeeksi. Kanavaa pidemmän aikaa seuranneet tietää, että täällä on ollut isoja ongelmia tämän pihan märkyyden kanssa. Usein siinä loppukesästä ja syksyllä tämä muuttuu ihan mutavelliksi ja ei oikeastaan mitään asiaa liikkua täällä ilman saappaita. Tässä tämän varsinaisen kaivon vieressä on tämmöinen lähdepaikka, mutta ihan niin kova virtaushan tässä ei ole, että tämä pysyisi sulana kovillakin pakkasilla. Tässähän oli 2 kaivonrengasta ja ne oli täysin routineita ja sitten tämä vesi, mikä tästä on tulvinut, niin oli myös saanut tuon pääkaivon renkaat routimaan. Tähän tuli nyt kuitenkin kaivettua sitten viimein tuommoinen kuivatusuoma. Pitää hiukan nyt tarkkailla, että minkä verran tuossa riittää virtausta, että voisiko tähän jättää ihan tuommoisen avonaisen pihapuron. Että jos se nyt sitten kuivuu jatkuvasti, niin se voi vaikka ihan salajaksi kyllä muuttaa, mutta olisi ihan hauska, jos tässä olisi sellainen pieni pihapuro. Ja sen yli voisi sitten rakentaa vaikka pari pientä puusiltaakin. Viime syksynähän tämä kaivo oikastiin ja nyt siihen tarvitsisi sitten vielä asentaa tuo routasuojamatto ja samaten sitten tiivistää nuo pari ensimmäistä saumaa. Eli tuommoinen 0,5 metriä tästä pitäisi vielä kaivaa maata pois, että pääsee tämän operaation toteuttamaan. Ja nämä sitten haudataan ihan kokonaan maan sisälle, että tähän täytyisi hankkia vielä yksi rengas sitten, mikä tulee sillä niin suurimmaksi osaksi maan yläpuolelle, mutta veikkaisin, että peitetään johonkin niin tohon asti, että niin tämä missä tuo kansi on nyt, niin sekin alue jäisi vielä sitten maan alle. Että varmaan joku kans 10-15 senttiä siitä nostoa. Kaiken järjen mukaan siinä olisi aika riittävä kaato sit siinä kohtaa. Se saattaa nyt vielä tässä kohtaa tuntua siltä, että siitä tulee hirveän korkea, mutta ei se kyllä, kun tähän tulee sitä maata niin paljon, niin se tasoittuu sitten, että vallan hyvin varmasti sitten asettuu tähän maastoon, ei tule mitenkään semmonen hölmön näköinen. Joku saattaisi nyt sanoa, että eikös tämä vaihe olisi kannattanut tässä samalla kertaa, kun tuon kaivon oikasi, mutta se oli sellainen pieni kaivinkone, kun tähän nyt sitten sai avuksi 1 päiväksi, niin sai oikastua nuo renkaat ja poistettua isommat kivet tuosta, niin nyt se on suhteellisen helppo homma ihan lapion kanssa käsipelillä kaivaa. Ja se alkaisi olla sitten siinä syvyydessä kaivettuna, mitä nyt tarkoitus olikin. Tässä niin kun vaatteista huomaa, että jotain on tullut tehtyä, että melko lailla kurasta hommaa. Sen takia en sitten ihan kokonaan tätä nyt filmannutkaan tätä operaatioa, kun meni liian haastavaksi tuon kameran asentaminen. Ja sama juttu tuon saumaamisen kanssa, että se on sen verran
haastavaa tässä nyt samalla filmata, niin taidan se jättää tekemättä. Sauma-aineena käytän nyt sitten tämmöstä pikasementtiainesta, että tämä käy ihan juomavesi-kaivoonkin. Kuivuu tosi nopeasti, että tästä muotoilee aina pienen annoksen kerrallaan ja tekee semmosia vähän niinku makkaroita. Ja sitten asentelee ne tuonne saumaan ja painelee. Ja tein nyt tuossa sillä, että koitin sitä sinne ujuttaa väliin ja sitten laitoin lisää massaa päälle, että sitten menisi sitten kauttaaltaan tuo sauma. Eli se massa on nyt hiukan vaaleampaa, mitä tuossa näkyy sauman kohdalla. Juuri harjalla koitin harjata tuossa tuon alueen sillä lailla puhtaaksi, ettei siinä olisi mitään irtonaista, niin tarttuu sitten hyvin. Tuohan tarvii tuo sama käsittely tehdä sitten myös sisäpuolelta, mutta nyt aloittaa tästä ulkopuolelta ja täytellä tämä ja sen jälkeen siirtyä vasta sisäpuolelle. Ja sitten on saatu tuo routasuojamatto tuohon ympärille ja nyt sitten vielä vähän lisää peittelyä, niin alkaa olla tältä erää paketissa. Hiukan jäi nyt sitten vajaaksi tuolta viimeisestä alimmasta saumasta, että loppu kesken tuo pikasementti tai saumausmassa, mutta se kun on tuommoinen 100 euron pytty, niin päätin nyt sitten olla hankkimatta toista, että kun jäi niin pienestä kiinni ja eipä se tuolla alhaalla nyt niin paljon haittaa sitten. Seuraavaksi tähän kaivon ympäristöön pitäisi nyt sitten istuttaa vähän apilan siementä. Sitähän on kasvanut tässä paljon ihan luonnostaankin, niin on kiva, jos saisi sen palautettua nyt tämän kaiken mylläämisen jäljiltä. Tuossa tuon ojan ja kaivuun yhteydessä löytyi taas tämmöisiä kakluunin kappaleita. Tuossa on hieno tommonen suorakulmainen nurkkapala. Vähän erinäköistä tuo värimaailmakin, mitä sitten näissä muissa paloissa. Ja todennäköisesti ainakin nyt selvästi eri polttoerää, mutta en tiedä onko tämä nyt sitten tuo sama uuni. Kyllähän niissä eroja on ollut. Varmaan samasta uunista peräisin, mistä oli sitten ne parit kakluunikappaleet, mitkä oli tuossa olohuoneen vanhassa huoneuunissa. Ja siellä vintilläkin muutamia niitä kuppikaakeleita jemmassa oli. Mitä nyt sitten tulee kasvimaiden tekoon tänä kesänä, niin nyt on alustavana ajatuksena tehdä tänne vähän semmoista maata, niin kuin kurpitsaa ja tuommoisia varten, mitkä on nyt tahtonut jäätymään syksyllä. Ja tämä kohtahan on tässä kallion kielekkeen päällä talon päädyssä. Korkeampaa maastoa, mitä nuo muut kasvimaat on ollut, niin jos ei olisi sitten niin altis tuolle yöpakkaselle syksyllä. Siinähän onkin jo tuommoinen vähän vajaa 0,5 metriä maatavaraa tuossa kallion päällä, mutta tarvii ehkä siihen vielä jotakin multaa ajan lisäksi ja vähän myllätä tuota. Jotakin syreeniä tässä kasvaa ja se tuli tästä sitten katkottuakin suurimmalta osalta jo. Täällä vanhalla kasvimaallakin on tullut tehtyä vähän tämmöistä kuivausoperaatioa, että tuli perattua vanhoja ojia, niin pääsi sitten maaperä vähän kuivumaan, kun tuo perunamaakin ollut niin märkä, että 2 viimeistä satoa on käytännössä mennyt kokonaan pilalle. Eiköhän siinä ollut sitten taas kaikki tältä erää. Eli kiitos taas oikein paljon katselusta ja nähdäänpä seuraavalla kerralla.